Kiitoksia. Sen verran mä joudun korjaamaan, että jotta ei asianajaliitolta tule huomautuksia, niin mä en vielä ole asianajaja. Mä olen aloittanut asianajotoimistosta vasta vuosi sitten ja pääsen vasta tutkintoonkin tuossa tammikuussa, että katsotaan sitten. Ja senkin jälkeen mun pitää vielä olla vuosi toimistossa ennen kuin asianajaliitto käsittelee hallituksessaan mahdollisen asianajajuuden. Eli, ja kun he on tosi tarkkoja, niin mä tämän nyt tietysti juristina klausuulina esitän. Mä tuun kertomaan teille nyt hiukkasen tällaista juridista taustaa siitä, että kuka vastaa kiinteistöstä. Mulla itselläni on sellainen tausta, että mä oon ollut 80-luvun loppupuolelta saakka järjestötöissä, juristin töissä, toimitusjohtajana järjestöissä, ja nämä kyseiset järjestöt on edustanut omistajatahoja, tilaajatahoja. Eli siinä mielessä mulla on nimenomaan sitten se tilaajanäkökulma, että täällä tuli pari puheenvuoroa sitten niidenkin, tai näitä kommenttipuheenvuoroja, jotka kuulin tuossa, näitä kommenttikysymyksiä, niin, jotka edustaa sitten taas niitä tahoja, joilta tilaajat tilaavat niitä palveluja. Mun otsikko on sinällään mielenkiintoinen, että kenen vastuu on, kun kiinteistön korjaus on jätetty hunningolle. Ja katsotaan. Noin. Elikkä jos aloitetaan ihan siitä, että kuka siitä kiinteistön kunnosta vastaa. Ja jos mä olisin tulkinut tätä mun otsikkoani ihan kirjaimellisesti, niin tämä loppuisi tämä esitys varsin lyhyen, koska se on aika yksinkertainen. Kiinteistön omistajahan siitä vastaa. Eli se, että mitä tahansa suunnitellaan, mitä tahansa suunnitteluratkaisuja tehdään, laiminlyödään sitten sitä käytön ylläpidon aikaista toimintaa, mitä tahansa siellä onkaan, takuajoista riippumatta ja niin edelleen, se kiinteistön omistaja sitten viime kädessä aina vastaa siitä. Eli siellä ei hirvittävästi sitten esimerkiksi nämä 10 vuoden vastuuajat tai muut enää sitten lohdutaan, jos se kiinteistö on vaikka sen 20 vuotta vanha. Vaikka siellä olisi tehty minkälaisia virheitä, niin ei siitä kukaan muu sitten enää vastaa sen jälkeen kuin se kiinteistön omistaja. Ja kiinteistön omistajan osalta tämä vastuu on vielä kohtuullisen ankaraa vastuuta. Eli kiinteistön omistaja vastaa siitä, että se kiinteistö on turvallinen, kiinteistön alueella voi liikkua turvallisesti. Ja tämä on kaiken lisäksi vielä sitten tämmöistä korostuneen huolellisuuden mukaista vastuuta. Eli riittää, että jos joku siellä jollakin lailla kärsii vahinkoa, niin riittää vaan, että osoittaa sen vahingon. Ja sitten taas kiinteistön omistajan on pystyttävä osoittamaan, että kaikki mahdollinen on tehty huolellista hoitoa ajatellen, on toimittu huolellisesti ja siitä huolimatta on tapahtunut tämmöinen yllättävä vahinko. Ja tämä on sitten johtanut siihen, että siellä on aika lailla näitä ratkaisuja. Mä käyn muutaman ihan juristina tietysti, ei malta olla näyttämättä muutamaa oikeuden ratkaisuakin siitä, että miten näitä asioita on ratkaistu. Se, että kiinteistössä sattuu näitä vahinkoja, liittyy hyvin pitkälti myöskin tietysti siihen, että ei osata ennakoida, missä kunnossa se kiinteistö on. Mitä tässä niin kuin edellisen puheenvuoronkin yhteydessä tuli esille. Eli ei tiedetä, että mikä kohta siellä nyt milläkin lailla kestää. Ei tiedetä niin kuin eri rakennuksen osien elinkaarta, mitä siellä saattaa tapahtua, milloin romahtaa. Nämähän nousee otsikoihin silloin, kun tapahtuu jotakin tosi pahaa, yleensä joku kuolemaan johtanut onnettomuus tai tämän tyyppinen. Ja silloin puhelimet soi vähän joka puolelle. Et mä muistelin, 2006 kevät oli tämä tämmöinen romahtaneiden kattojen kevät, voi oikeastaan sanoa, että oli ihan hirvittävän paljon lumikuorman aiheuttamia kattoromahduksia, ja mä olin silloin Raklissa toimitusjohtajan sijaisena, ja täytyy sanoa, että media kyllä soitteli eri tavalla, että kuka vastaa nyt siitä, kun katot on romahtanut ja niin edelleen, ja kyllähän se oli niin kuin tilaajaa omistajaa edustavana tahona vähän niin kuin hankala sanoa, että no kyllähän se on tietysti sitten, että se on sen kiinteistön omistajan vastuulla, jollei sieltä nyt sitten selkeästi löydy jotain suunnittelurakennusvirhettä ja vastuuajat on vielä auki ja löytyy vielä pystyssä oleva yritys, joka kantaisi vastuun. Eli nämä on siinä mielessä aina haastavia ja nimenomaan tämä ennakointi on asia, johon kiinteistön omistajien tulisi nykyistä enemmän kiinnittää huomiota. Mä sanon, että se ei ole välttämättä helppoa, mutta vähän riippuen kiinteistötyöpistä, niin sitä myöskin laiminlyödään hyvin paljon. Se, että kuka taas sitten siellä kiinteistössä niin kun sitten on se päätöksentekevä taho, ja jolle sitten kaatuu ne, koska kiinteistön omistaja voi olla joku yritys
tai niin edelleen, niin kuka siellä taas sitten tekee, niin se riippuu ihan siitä kiinteistön muodosta. Se voi olla hallitus, se voi olla yhtiökokous, tai sitten se voi olla vain omistajaorganisaatio, jossa on suoraan omistettuja kiinteistöjä. Näitä velvoitteita kiinteistön omistajalle kunnossapitoon tulee eri lainsäädännöstä. Jos meillä on asunto-osakeyhtiö, siellä osakkaan ja yhtiön välistä vastuujakoa säännellään asunto-osakeyhtiölaissa ja yhtiön yhtiöjärjestyksessä. Sitten jos meillä on vuokrataloyhtiöitä, muita kiinteistöosakeyhtiöitä, siellä pääsääntöisesti se on yhtiöjärjestys, joka määrittelee, miten osakkaan ja yhtiön väliset suhteet. Sitten taas ihan tämmöisiin ulkopuolisiin liikkujiin. Meillä on erityyppistä lainsäädäntöä, mutta järjestyslaki on muun muassa yksi lainsäädäntö. Maankäyttö- ja rakennuslaki tulee ja niin edelleen. Eli sieltä tulee niitä velvoitteita, missä kunnossa sen kiinteistön on oltava. Ja vuosien varrella mä oon huomannut aina, että kun heittää muutaman ratkaisun näytille, että miten näistä on sit oikeudessa käynyt, niin yleensä se kiinnostus lisääntyy sit siihen, että pitäisikö näihin ihan oikeasti kiinnittää huomiota, että hei, tästähän voikin joutua vastuuseen. Tämä nyt ei ole ehkä suoraan kiinteistön ylläpitoon riittyvä ratkaisu, mutta tämä on ratkaisu, joka osoittaa tietyllä tavalla sen huolellisuusvelvoitteen, mitä on. Tämä on ihan tämmöinen niinkin normaali tilanne kuin kiinteistön siivous. Eli porraskäytävien siivous, jossa lattiat vahattiin ja sitten siellä yksi porraskäytävässä liikkuja kaatui ja reisiluu murtui. Ja tässä katsottiin, että asunto-osakeyhtiötyön teettäjän oli vastuussa siihen vahingon kärsineeseen, eli siihen henkilöön nähden, joka siellä kaatui siitä, että siellä ei ollut riittävästi varoitettu tästä lattian liukkaudesta, ja oletettiin, tai ihmiset, jotka kiinteistössä liikkuvat, voivat olettaa, että siellä on turvallista liikkua, eikä siellä ole peilikirkkaaksi vahattuja lattioita, jollei siitä ole selkeästi varoitettu. Nämä on muutenkin hyvin erilaisia. Joskus Kiinteistöliiton neuvontapuhelimessa minulla on kerran isännöitsijä soitti ja kysyi minulta, että he tekevät tämmöistä sokkeliremonttia, että siinä tulee niin kuin sokkelin viereen sellaiset 1,5 metriä syvät montut, että mitenköhän olisi, että riittäisikö siihen, että he hankkivat semmoisen oranssin narun ja laittaa, että varokaa liikkumista tässä. No, mun ilmoitus oli nyt heti suoraan, että ei taatusti riitä, koska se naru ei paljon pitele, jos joku siihen putoo, ja pimeillä se näkyykin aika huonosti. Eli juuri tämmöinen niin kuin turvallinen vaaratilanteiden eristäminen. Tässä ratkaisu, jossa liikekiinteistöissä ikkunalasi putosi asiakkaiden päähän. Eli tässäkin tilanteessa oli kiinteistössä tapahtuva vahinko, ja katsottiin, että kun se kiinteistön omistaja ei pystynyt osoittamaan, että huolellisella hoidolla olisi pystytty tämä välttämään, niin oli vastuussa siitä aiheutuneesta vahingosta. Ja ihan vastaava tilanne oli sitten toisessa ratkaisussa samalta, itse asiassa vähän aikaisemmalta ajalta, eli kun tämmöinen lasi, iso lasielementti oli sieltä pudonnut asiakkaiden päähän, niin kiinteistön omistajana kiinteistöyhtiö oli vastuussa niistä vahingoista. Se, että näihin liittyy sitten vielä useasti rikosoikeudellista vastuuta, eli sitten jos tässä tulee sitten ruumiinvamma esimerkiksi, niin sitten me mennään rikoslain puolelle, ja sitten tulee syytteet ruumiinvamman tuottamuksesta. Ja kun se on rikosoikeudellista vastuuta, niin siellä sitten aina haetaan se yksilö ja se henkilö, joka siitä pistetään syytteeseen, joko sakkorangaistukseen, ehdolliseen tai ehdottomaan vankeusrangaistukseen, että se on se rangaistusasteikko näissä. Ja silloin järjestyslaki astuu siihen, ja se on järjestyslain mukaan sitten hallituksen jäsenet ja isännöitsijä, jotka sitten taas siitä joutuu syytettyjen penkille istumaan. Ja tämänkin vuoksi, jos me ajatellaan näitä tilanteita, niin jotta pystyisi osoittamaan, että on toimittu huolellisesti, niin se ennakointihan siellä on se tärkeä. Pitää tietää, missä kunnossa se rakennus on. Ja silloin on helpompi osoittaa, että kyllä me ollaan menetelty huolellisesti, me ollaan selvitetty sillä tällä ja tuolla asiantuntijalla säännöllisesti, että mikä on kiinteistön kunto, ja siellä ei ole ilmentynyt mitään tällaista. Se aina sitten vähentää vastuun. Vahinkoja voi sattua siitä huolimatta, mutta se, että se huolellinen toiminta pystytään osoittamaan, niin se on aina sitten se tärkeä asia. Sitten vielä ihan pikaisesti. Mä katselin tuota osallistujalistaa, mutta nyt mä sen verran kysäsen teiltä, kuinka moni täällä edustaa kiinteistön omistajatahoa? Joko on omistaja tai sitten on esimerkiksi isännöitsijä tai tämän tyyppinen, joka edustaa sitten kiinteistön omistajaa noin muutoin. Okei. Okay.
Kuinka moni teistä on tekemisissä asunto-osakeyhtiöiden kanssa? Hyvä. Entä sitten kiinteistöyhtiöt, joko vuokrataloyhtiöt tai liikekiinteistöyhtiöt? Eli niitäkin löytyy enemmistö. Okei. Kiinteistöillä on erilaisia omistusmuotoja. On suoraan omistetut kiinteistöt, eli omakotitalo on nyt ehkä semmoinen pienin suoraan omistetun kiinteistön muoto, mutta sitten ihan on instituutioita, jotka omistaa ihan kerrostaloja, joita ei ole millään lailla yhtiöitetty, että siellä niin kuin omistetaan se koko rakennus, jossa voi olla yksi tai useampia huoneistoja. Sitten asunto-osakeyhtiö, joka on tämmöinen suomalainen erikoisuus, muualla maailmassa ihan vastaavaa ei tunneta. Suomessa se on tunnettu jo 100 vuotta suurin piirtein, ja se perustuu siihen, että siellä asunto-osakeyhtiö omistaa rakennuksen, mutta osakkeenomistajat osakeomistuksensa perusteella saavat oikeuden hallita siellä huoneistoja. Se asunto-osakeyhtiö on kyseessä silloin, kun yli puolet osakashallinnassa olevista tiloista on varattu asunnoksi. Siellä olevat kunnossapitovelvoitteet yhtiön ja osakkaan välillä määräytyy laissa tai yhtiöjärjestyksessä. Laissa on tietyt olettamasäännökset, mutta niistä kaikista saa poiketa yhtiöjärjestyksen määräyksillä. Päätökset tehdään hallituksessa tai yhtiökokouksessa. Mä menen tuohon vielä lähemmin. Sitten keskinäinen kiinteistöosakeyhtiö, joka sekin on tämmöinen suomalainen erikoisuus. Kansainvälisille toimijoille saa pikkasen aina selitellä, mikä tämä tällainen on. Kyseessä on oikeastaan ihan vastaavanlainen yhtiön muoto kuin asunto-osakeyhtiö. Ainut ero asunto-osakeyhtiön on se, että siellä ei tarvitse yli puolen huoneistosta olla asuinkäytössä, vaan vaikka esimerkiksi kaikki voi olla liikekäytössä. Ja sitten on kiinteistöosakeyhtiöt, esimerkiksi kaikki kunnalliset vuokrataloyhtiöt, tai no ei kaikki, mutta valtaosa kunnallisista vuokrataloyhtiöistä on kiinteistöosakeyhtiöitä, eli ne on ihan perusosakeyhtiöitä, niiden toimialaan on vain rajattu se, että niiden tarkoituksena on omistaa, hallita rakennusta, joita sitten vuokrataan edelleen asuinkäyttöön. Kunnossapitotarpeen ennakoinnista mä tuossa jo puhuinkin, mutta laki siis edellyttää, että kiinteistö on turvallinen. No, tästä ennakoinnista, suunnitelmallisuudesta on puhuttu esimerkiksi asunto-osakeyhtiömaailmassa jo parikymmentä vuotta. Tilanne on ehkä parantunut. Jonkun verran siihen on kiinnitetty huomiota osittain senkin vuoksi, että meillä on tullut tiettyjä lainsäädäntömuutoksia, jotka edellyttävätkin myös sen, että parannetaan suunnitelmallisuutta. Mutta ihan käytännössä, jos ajattelee yleensäkin kiinteistön omistaja, niin miksi siihen ennakointiin kannattaa panostaa, on se, että se yleensä vähentää riskiä suurista vahingoista, kun tiedetään, missä kunnossa se kiinteistö on, kun tiedetään, mitä siellä on ehkä odotettavissa, niin osataan myöskin varautua siihen, että se ei pääse niin huonoon kuntoon, että sieltä todella katto romahtaa tai että siellä tulee massiivisia vesivahinkoja ja niin edelleen. Se myöskin vähentää riskiä vahingonkorvausvelvoitteista. Tästä mä sanoin jo aikaisemminkin, eli kun pystyy osoittamaan, että on menetellyt huolellisesti, kun on tiedossa ollut näitä ongelmia, kun niihin on pystynyt puuttumaan riittävän ajoissa, niin vaikka sitten tapahtuisikin joku vahinko, niin se ei automaattisesti sitten langeta vahingonkorvausvastuita. Eli siinä riittää, että korjataan, mutta sen lisäksi ei tule ehkä sitten suuriakin vahingonkorvauksia maksettavaksi. Tästä ehkä joku tekninen asiantuntija pystyisi paremmin sanomaan, mutta korjauskustannuksetkin voi olla pienempiä, kun on ennakoitu ja tiedetään, että mitä tehdään ja milloin tehdään oikea-aikaisesti. Ainakin se voi niin kuin tarkoittaa sitä, että sit kaikki korjaukset ei pamahda samalla aikaa tehtäväksi. Sellaisiakin tilanteita on joskus tullut vastaan, että esimerkiksi asunto-osakeyhtiömaailmassa laki edellyttää, että kun tehdään korjauksia, niin vastikkeet eivät saisi kohtuuttomasti nousta näiden korjausten vuoksi. No entä sitten, jos onkin sellainen tilanne, että ei olekaan tehty mitään, on odoteltu viimeiseen asti, että kyllä tämä kestää, kiinteistöthän kestää 100 vuotta, 200 vuotta, ja sitten yllättäen tuleekin se hetki, että nyt tuleekin ongelmia, putket vuotaa, katto vuotaa, parvekkeesta alkaa tippua betoninpaloja pois, niin joudutaan tekemään kaikki. Ja tämä on ihan todellinen esimerkki. Joskus 90-luvulla mulle tuli Kiinteistöliiton neuvontapuhelimessa semmoinen hätääntynyt osakkeenomistaja soitti. Silloin osakkeenomistajat vielä pääsi Kiinteistöliiton neuvontapuhelimessa läpi. Nykyisin eivät enää kauhean hyvin pääsekään. Mutta silloin pääsi ja soitti kauhean hätääntyneenä, että mitä nyt, että
viisinkertaiseksi nousee vastike, että nyt tehdään remonttia. No mä tietysti ensimmäisenä sanon, että kuulostaapa paljolta, että on aika kohtuuta, mutta kysäisin sitten kuitenkin, että no mitä siellä sitten tehdään? No juu, kun nyt pitää tehdä, kun meillä ei ole mitään tehty täällä ja se oli 60 vuotta vanha talo, että nyt täällä niin kun on pakko tehdä, että putket kuulemma vuotaa, että ne tehdään ja sitten julkisivu pitää korjata ja parvekkeet on kuulemma tippumassa, että ne pitää korjata ja vesikattokin uusitaan, jolloin mun juristin koulutuksella ei ainakaan voitu sanoa, että mitään näistä olisi voitu jättää tekemättä tai mikään olisi ollut sellainen korjaus, että niin kun se olisi ollut kiellettyä päättää. Se oli vaan ikävä, että ne kaikki oli pakko tehdä samalla kertaa, ei mitään varautumista mihinkään kustannuksiin, jolloin mentiin osakkeenomistajien kukkarolle. 90-luvun, kaikki ehkä vielä muistavat, ei ollut myöskään mitään tällaisen lainansaannin kulta-aikaa, lainojen korot oli niin kuin pilvissä, eli se todellakin rasitti jokikisen osakkaan taloutta. Jos siellä olisi pikkasen varauduttu aikaisemmin, niin ne kaikki ei olisi ehkä tullut kerralla, olisi jopa säästetty ennakkoon ja niin edelleen, eikä olisi tullut sellaista kriisiä. Mä viittasinkin tuossa jo, että suunnitelmallisuus on parantunut osittain sen vuoksi, että myös lainsäädäntöön on tullut velvoitteita. 2010 voimaan tullessa asunto-osakeyhtiölaissa on velvoite asunto-osakeyhtiöllä tiettyyn suunnitelmallisuuteen. Ja se tarkoittaa sitä, että hallituksen on annettava kirjallinen selvitys aina varsinaisessa yhtiökokouksessa tulevien 5 vuoden korjaustarpeesta. Tämä on aika semmoinen kevyt velvoite. Sen voi toteuttaa aika pienelläkin toiminnalla, mutta käytännössä, jos hallitus vaan toimii huolellisesti, niin se yleensä pohjautuu jonkinnäköiseen asiantuntijanäkemykseen, kuntoarvioon, kuntotutkimukseen tai tämän tyyppiseen, että mitä korjaustarpeita on tulossa. Ja tämän pykälän tarkoituksena oli tavoitteena ja tarkoituksena oli kiinnittää huomiota kiinteistön pidon korjausten suunnitelmallisuuteen. Eli ihan niin kuin, yleisesti lainsäädäntötasoisena velvoitteena. Vapaaehtoisesti hyvin monet yhtiöthän on tehnyt paljon laajempiakin. Tehdään 10 vuoden pitkän tähtäimen suunnitelmia, tehdään kuntotutkimuksia. Mutta sitten kun on tämmöisiä ehkä ei-ammattimaisesti hoidettuja kiinteistöjä tai kiinteistöjä, joissa osakkaat ei niin kuin vaan ymmärrä esimerkiksi, että mikä se ennakoinnin tarve on, niin sinne ajateltuna niin tämän tyyppinen korjaustarveselvitys ajateltiin, että se tuo parannusta asiaan ja kiinnittää myöskin huomiota näihin tuleviin korjaustarpeisiin. Se, että korjauksia pystytään suunnittelemaan, niin se luonnollisesti edellyttää sitä, että tiedetään, että missä kunnossa se rakennus on. Ja sitä, no, harvemmin sitä tietoa on siellä kiinteistön omistajalla itsellään. Toki tämmöiset isot ammattimaiset kiinteistön omistajat, joilla on isot organisaatiot takana, niin heillähän saattaa olla ihan omaa henkilökuntaakin. Mutta missään ei sanota esimerkiksi asunto-osakeyhtiölaissa tai osakeyhtiölaissa, että hallituksen pitäisikään itse tietää. Itse asiassa on ihan luvallista kysyä neuvoa, kysyä asiantuntija-apua ja tilata niitä palveluja tahoilta, jotka sitä tietää, jotka on erikoistunut siihen. Ja silloin, kun on suunniteltu, niin sitten se taas kääntäen niin kun poistaa niitä riskejä, joita se suunnittelemattomuus aiheuttaa. Eli voidaan varautua rahallisesti. Ja sitten esimerkiksi vuokrataloissa, on ne sitten liikekiinteistöjä tai muuta, niin laki edellyttää, että kun vuokranantaja tekee jotain korjausta, joka vaikuttaa huoneiston käyttöön, siitä on lain mukaan ilmoitettava 6 kuukautta aikaisemmin vuokralaiselle, tai sitten siellä vuokrasopimuksessa pitää olla joku lyhyempi määräaika, mutta etukäteen on ilmoitettava. Ja jos ei niitä ole suunniteltu, niin millä sä ilmoitat sen korjauksen? Eli se pitää sitten sitäkin kautta tietää. Korjaushankkeiden osalta muutama haaste, mitä sitten tulee. Mä menen nyt pikkasen ehkä sen ennakoinnin osalta, mutta tämä tulee niin kuin sen tavallaan, että miksi pitää ennakoida, niin liittyy myöskin siihen, että tähän tulee myöskin vastuita. Eli haasteet asunto-osakeyhtiössä on oikeastaan se, että on erilaisia kunnossapitovastuita. Ja nyt asunto-osakeyhtiölaki mahdollistaa, että yhtiöjärjestyksessä siirretään tai määritellään yhtiön ja osakkeenomistajan kunnossapitovastuut periaatteessa miten tahansa. Ja nyt mun eteen tuli viime syksynä pari erillistä asunto-osakeyhtiötä Helsingin kantakaupungissa, vanhoja kiinteistöjä, joissa yllättäen olikin menty siirtämään osakkeenomistajalle hyvin laajasti kunnossapitovastuita. Siellä oli esimerkiksi putkilinjojen niin kuin vaakaliittymästä, niin kuin putkilinjojen liittymästä kaikki vaakaputket siellä huoneiston sisäpuolella oli osakkaan vastuulla, kaikki rakenteet osakkaan vastuulla, kaikki eristeet osakkaan vastuulla huoneiston puolella. Sitten yhtiössä ruvettiinkin tekemään sinällään ihan niin kuin etukäteissuunnitelman mukaisesti vesi- ja viemärilinjojen uudistusta.
jolloin tietysti kun oli osakkaan vastuulla, niin ei yhtiö voi pakottaa osakasta tekemään sitä omalla vastuullaan olevaan putkistoon korjauksia, ellei se ole siinä kunnossa, että se vuotaa. Ja toisaalta yhtiö ei myöskään voi pakottaa osakasta tekemään sopimusta sen yhtiön urakoitsijan kanssa. Eli pahimmillaan se olisi tarkoittanut sitä, että siellä olisi ollut yksi urakoitsija tekemässä sitä pystyrunkoa. Sitten siellä olisi ollut jokaisella osakkaalla omat urakoitsijat tekemässä niitä vaakaputkia. Kaikki, jotka on yhtä urakoinnin kanssa tekemässä, tuntuuko hirveän järkevältä niin kuin vastuurajojen kannalta ja niin kuin urakkarajojen kannalta plus suunnittelun kannalta sitten. Tai sitten siellä olisi voinut olla sekin mahdollisuus, että siellä on se yksi urakoitsija, joka tekee kaikki, mutta sillä on sopimus yhtiön ja 30 eri osakkeenomistajan kanssa. Ja sitten riidellään niin kuin näistä, miten tehdään ja kuka suunnittelee mitäkin ja kuka maksaa mitäkin. Ja kun nämä osakkeenomistajat sitten ymmärsi tämän säännöksen, niin he menikin muuttamaan sitten yhtiöjärjestyksen takaisin siihen, että yhtiö kuitenkin vastaa niistä putkista ja rakenteista huoneistojen sisäpuolella, kun tajuttiin, mihin se sitten johtaa. Eli kannattaa myöskin aina miettiä näitä yhtiöjärjestyksen määräyksiä, että kuinka paljon niitä sitten siirrellään. Korjausten laajuus, siitä puhutaan aina, että tarvitseeko näitä nyt näin paljon korjata. Vesiviemärilinjoissa puhutaan useasti, että korjataanko uudelleen vai sukitetaanko vai dakitetaanko ja niin edelleen. Ja näitä käydään näitä keskusteluja koko ajan. Rahoitus, hoitovastiketta, pääomavastiketta, kuka vapautetaan ja niin edelleen. Entäs jos osakas onkin itse korjannut kylpyhuoneen ja sitten siellä tehdään samaa, miten hyvitetään? Nämä on näitä kaikkia kysymyksiä. Ja sitten se haaste, mikä tulee esimerkiksi asunto-osakeyhtiöpuolella useasti, on se, että kiinteistössä myöskin asutaan. Ei kaikki sieltä muuta minnekään, eli se täytyy ottaa huomioon. Sitten kiinteistöyhtiöt ja suoraan omistetut, siellä on niitä vuokralaisia, niille pitää ilmoittaa. Vuokran alennukset, kun niitä tiloja ei voidakaan käyttää. Miten sitten turvataan ne vuokratuotot, eli miten saadaan ne kustannukset, niin kuin kustannustehokkaasti tehtyä korjauksia, ja mitä sitten mahdollisesti vuokrasopimuksissa on todettu vuokralaisen ja vuokranantajan välillä. Mä käyn nyt ihan muutaman asunto-osakeyhtiön näkökulman, koska tämä on ehkä se pikkasen haasteellisempi puoli. Eli päätöksenteon osalta hallituksen tehtävänä on huolehtia kiinteistön ja rakennusten pidosta, antaa korjaustarveselvitys yhtiökokoukselle ja tehdä esitykset korjauksesta. Tämä on hallituksen velvoite. Isännöitsijä huolehtii kiinteistö- ja rakennuksen pidosta. Ja valtaosa korjaushankkeista, tai siis hankkeet päätetään sitten yhtiökokouksessa, joka tekee sen lopullisen päätöksen, että tehdäänkö nämä korjaukset vai ei. Ja enemmistöpäätöksellä siellä. Ja kaikki kustannukset jaetaan sitten osakkeenomistajille vastikeperusteen mukaisesti, ja se vastikeperuste on siellä yhtiöjärjestyksessä määritelty. Korjaushanke täytyy tietysti kirjanpidollisestikin suunnitella, koska sieltä tehdään sitä nyt miten tahansa, haetaanko lainaa, kilpailutetaan lainotusta, haetaan kertasuorituksia ja sitten tilanne, joka aiheuttaa sitä aina välillä kysymyksiä on siitä, että tehdäänkö nämä tasekirjauksina, tulosvaikutteisina kirjauksina ja miten sitten esimerkiksi rahastoinnit ynnä muut hoidetaan osakkeenomistajien yhdenvertaisuusnäkökulmasta. Eli oikeastaan nämä osakkaiden maksusuoritukset. On erilaisia vaihtoehtoja. Hankesuoritukset peritään ennen sitä, eli todetaan, että jos joku haluaa maksaa osuutensa tästä, niin maksa kerralla pois ennen kuin urakka aloitetaan. Ja sitten niistä hankesuorituksista maksetaan urakan ensimmäisiä eriä ja lainat nostetaan vasta sitten, kun nämä erät muuttuu. Tämä on ihan mahdollista. Se ei loukkaa osakkeenomistajien yhdenvertaisuutta, kun kaikille annetaan mahdollisuus tehdä näin. Toisaalta niille, jotka on maksanut ennakkoon osuutensa pois, niin niiltä ei myöskään saa periä mitään ylimääräistä korkoa, tai niille ei saa maksaa korkoa, koska se olisi tällaista peiteltyä osingonjakoa, joka on kiellettyä. Tai sitten laina nostetaan heti, ja siitä huolimatta otetaan nämä hankeosuudet vastaan, jolloin siellä jää tilikausien ylisiirrettäviä varoja, jotka täytyy sitten miettiä, että miten ne tulosvaikutteettomasti siirretään, rahastoimalla, kulukirjauksilla, käyttämällä poistoja tai tekemällä asuintalovarausta. Rahastoinnit ei yleensä ole suositeltavia silloin, kun siellä on sijoittajia, koska kaikkia silloin, kun rahastoidaan erät, niin niitä ei voi vähentää vuokratuotoista. Vastuun osalta sitten vielä. Kun se kiinteistön pito ja järjestäminen, eli se korjaustarveselvitys, korjaustarpeen esittäminen, korjausesitysten tekeminen on hallituksen vastuulla ja isännöitsijän vastuulla. Niin siihen liittyy myöskin sitten vastuusäännökset. Ja niin asunto-osakeyhtiölaki kuin osakeyhtiölakikin toteaa, että
hallituksen jäsenten isännöitsijän on hoidettava sitä tehtävää, kuten vastaavassa asemassa oleva huolellinen henkilö tehtävää hoitaisi. Eli ei auta sanoa siihen, että en mä vastaa, kun mä oon noin niin kuin perusperiluonteeltani aika huoleton veikko, että en mä niin kuin omia asioitani kauhean huolellisesti hoida, vaan ajatellaan, että miten huolellinen hallituksen jäsen hoitaisi. Ja kyse on siitä silloin, että ei tarvitse itse tietää. Itse asiassa huolellinen hallituksen jäsen on se, joka arvioi, että osaanko, ymmärränkö tämän vai käytetäänkö asiantuntijoita. Yleensä vastuuta ei ole silloin syntynyt, kun on käytetty riittävästi asiantuntijoita ja asiantuntijalausumiin vedoten on tehty korjauksia. Eli jos esimerkiksi on pyydetty vaikka kuntotutkimus ja siinä näyttää siltä, että ei ole mitään hätää, että riittää, että tehdään jonkun vaikka tulevan 5 tai esimerkiksi 5 vuoden päästä joku korjaus, sitten tuleekin joku yllättävä korjaustarve, niin silloin hallitus on menetellyt huolellisesti, ei voi tulla niitä vahingonkorvausvastuita. Vastuu on toki tietysti silloin, jos lakia ja yhtiöjärjestystä rikotaan, ja vastuun varalle voi tehdä vakuutuksen. Vahingonkorvausvastuu on sitä vastuuta, että jos sitten siellä kuitenkin sattuu joku vahinko, eli esimerkiksi joku liukastuu, jonkun päähän putoaa, joku irtoava kappale julkisivusta esimerkiksi, niin, tai menee joku vaate rikki sen vuoksi, päähän putoaminen oli huono, mutta vaate menee rikki sen vuoksi, että tulee jotakin, niin se korvattava vaate siinä tapauksessa, että ei voida osoittaa menettelyn huolellisesti. Jälleen, jos on todettu, että julkisivu on tarkastettu, se oli hyvässä kunnossa, mutta tämmöinen yllättävä vahinko tapahtui, silloin ei tule vahingonkorvausvelvoitetta. Ja sitten rikosoikeudellinen vastuu, jota ei voi vakuuttaa. Eli se liittyy sitten siihen, että jos sieltä julkisivusta tippuu palanen ja sitten siitä tulee ruumiinvamma tai ehkä jopa kuolema seuraa, niin sitten se rikosoikeudellinen vastuu tulee, jos ei voida osoittaa, että on menetelty huolellisesti. Ja 2 esimerkkiä loppuun oikeudesta, jota pääsette sitten tässä miettimään. Eli tässä on huolellinen urakoitsijan valinta kyseessä, putkiremontti. Oli tilattu urakointi, että oli otettu yritys, joka oli yhtiölle tehnyt aikaisemminkin töitä. Muuten kaikki meni hyvin, mutta tämä kyseinen urakoitsija oli 54 000 euroa kalliimpi kuin seuraavaksi halvin. Eli tässä oli hyvin iso ero. Ja hovioikeus velvoitti tästä sitten sekä hallituksen jäsenet että isännöitsijät korvausvastuuksi. Arvioitiin, että 45 000 euroa halvemmalla, ei euroa vaan markkaa, tämä oli markka-aikainen, anteeksi. Eli markkaa halvemmalla tämä urakka olisi pitänyt tulla ja se oli se vastuun määrä, joka isännöitsijä ammattilaisena katsottiin olevan täysmääräisesti vastuussa ja hallituksen jäsenten osalta soviteltiin 30 000. Ja tämä tarkoittaa, kun tämä on yhteisvastuullisuutta, niin asunto-osakeyhtiö sai keneltä tahansa periä sen koko maksettavaksi määrättävän summan ja jättää nämä sitten vastuulliset keskenään riitelemään siitä pääluvun mukaisesta korvauksesta. Ja sitten tämä ikävä ratkaisu, joka tilanne, joka sattui Kuopiossa, joka korkeimmasta oikeudesta tuli ulos 2007, eli tämä jäälohkare putosi kiinteistössä asioineen henkilön päähän, henkilö kuoli. Ja tässä katsottiin, että kun lumen ja jään poistamista ei ollut riittävän selkeästi, tai sitä ei ollut lainkaan sisällytetty huoltosopimuksessa huoltoyhtiölle, eikä myöskään sitä valvontaa riittävästi, niin täällä isännöitsijä ja hallitus oli vastuussa. Ja tässä se oli nimenomaan hallituksen puheenjohtaja, joka tuomittiin sakkorangaistukseen. Se oli aika massiiviset sakkorangaistukset vielä siitä kuolemantuottamuksesta. Ja se, miksi tässä oli hallituksen puheenjohtaja, niin se johtui tämän yhtiön hallinnosta. Lähinnä siksi, että siinä yhtiössä isännöitsijä oli vain nimellinen ja käytännössä hallituksen puheenjohtaja teki päätökset, että se oli tämmöinen perheyritys tai perheyhtiö. Eli vastuu tähän liittyy, mutta vastuuta ei tule silloin, kun voi osoittaa menetelleensä huolellisesti, mutta siinä pitää olla faktaa taustalla, että pystyy osoittamaan menetelleensä huolellisesti. Kiitos.